No niin, tuli tästä Riipisen kuivalihasta mieleen, että meillä on semmonen Makia Riipisen oma tuotepäki, semmonen lahaajapäki. Niin me ajateltiin, että me arvottaa se teidän YouTube-tilaajien kesken, niin osallistua voi niin, että tykkää tästä videosta, kommentoi kommenttikenttää mukana ja sitten me laitetaan Riipiseen omat somet tuohon alle, niin käy kattaa Instagramista haltuun riipisen.fi ja sitten laitetaan tuo verkkosivu linkki tonne alle, niin käykäähän tutustumassa, siellä on kyllä makkeita tuotteita. No niin, hyvää huomenta. Se on 16. päivä syyskuuta ja tultiin jänisjahtiin. Kello on nyt aika lailla 7:20 ja siinä vähän puolen jälkeen vindi laskettiin hakemaan jäneestä. Ja viime yönä vettä sateeli jonkun verran, että nyt on kostiat maastot. Mutta katsotaanpa mitä päivä tuo tullessa. No niin, sieltä lähti ajo. Kello on nyt 7:15. No niin, jänes meni tuosta tietä pitkin jonkun matkan. Vähän sain videon. Katsotaanpa kun koira tuli.
koira niin hyvin ajoo tuossa menemään, että päätettiin palaakita koira hyvästä ajosta ja reilu tunni se tuossa ajeli ja mentiin sitten passin tuohon vähän matkan päähän, niin siitähän jänis nousi pieleen ja siihen oli hyvä purista. Nyt jokin loppupäivän keskittyä nuotioimiseen ja lähdetään laskeen koira toiselle erälle ja nautittaa ajoa. No niin, vielä se on. Hyvä. Nuotio pystyyn ja ruveta makkaran paistoon. Miten riipistä? Tää on just ihan siitä. Annahan maistetta. On kuule hyvä maku. Joo, riipisen kanaa kuivalihaa. Tässä oli sujuva ensimmäinen erä ja nyt odotellaan toista ajua. Kylläpä ovat osanneet tehdä oikein. Kyllä on hyvä. Annapa vielä täällä. Mahdoton. Tässäkö vielä makkara tuli ja vähän ootella, niin onpa mukava purasta vähän tuonne. Sanottapa missä se koira onko. Ei kuulu nyt mitään. Jaa, tuolla se kävi 300 metrin päässä ja 2,5 metrin pyörähtäisi. Nyt tästä vähän lenkkiä, niin katsotaanpa mitä tapahtuu. No niin, saatiin makkarat paistettua ja koiran nyt ollut koko ajan hakemassa tuolla tosi hyvin kyllä hakkeet. Saa nähdä varmaan kohta ajo pätkähtää käyntiin. Päivitelläänpä tästä tilannetta. No niin, se olisi päivä pulukassa. Alkaa tämmönen kunnon kaatosaje. Toisessa erässä ei ajeet napaa nyt löytyy, mutta onnistunut päivä kaikilla.